Hyvää päivää kaikille ihanille rakkaille katsojille. Se on Tupu täällä uuden päivitysvideon parissa. Tässä päivityksessä me ollaan saatu vuohia ja vähän kaikkea muutakin jännää, mutta katsotaan niitä ihan kohta. Mie en viimeksi kattonut snapshottia läpi, koska siinä ei tapahtunut mitään kovin jännää, niin pari asiaa, jotka me haluan käydä siitä läpi. Me voidaan nytten vahata meidän kopperpalikoita ja me voidaan kirveellä poistaa se vahaus. Ja tää vahaus aiheuttaa sen, että kun meillä on tää kuparipalikka ja kun se ikääntyy, niin me voidaan estää se jatkoikääntyminen sillä, että me laitetaan siihen tätä, mikä tämän nimi on, me laitetaan siihen tätä vahaa. Niin se aiheuttaa sen, että vaikka tämä nyt on vihreä, niin se ei koskaan tuu niin kuin vihertyä tästä enempää. Ja kun me otetaan täältä vahattu kopperipalikka, niin tämä ei koskaan voi vihertyä tälle tasolle. Eli sellaista tässä nyt on lähiaikoina niin kuin lisätty Minecraftiin. Niin, ja tosiaan Lightning Rodeihin on tullut kiva muutos. Eli kun meillä on täällä tätä ikääntynyttä kopperia, niin jos me tehdään summon Lightning Bolt suoraan tähän, niin se itse asiassa, okei, eli nyt kun nämä ei ole enää vahattuja, niin me voin iskeä tätä tällä salamalla ja se poistaa näistä tätä vihertynyttä materiaalia. Me voidaan nykyään myös kirveellä manuaalisesti poistaa tuota vihertymistä, eli joo, nykyään on vaan aika iso prosessi laittaa kasa kuparia maahan ja odottaa sen ikääntymistä, jos te haluatte sitä, mutta sen ikääntyminen poistaminen ei tule jatkossa olemaan mikään kovin suuri ongelma. Mutta nyt vähän söpömpiin uutisiin. Me ollaan saatu vuohia Minecraftiin. Kattokaa tätä pientä söpöä veijaria, joka aika aktiivisesti seuraa mun pääliikkeitä. Mun täytyy sanoa, että tää on mielenkiintoinen lisäys tähänkin peliin. Eli joo. Näitä löytyy nykyään vuoribiomeilta. Eli kun työ seikkailette jossakin, missä on paljon vuoria, niin työ voitte jopa törmätä näihin kavereihin täällä. Tuo yksi vuohi oli luonnollisesti syntynyt, ja mie en toistaiseksi ainakaan ole löytänyt toista vuotta. Joo, siinä oli vaan lammas vieressä. Ja jos te mietitte, että miten nämä lisääntyy, niin me tarvitaan siihen vaan kaksi vehnää, niin ne tekee vauvavuohen! Kuinka siistiä! Kuinka uskomattoman siistiä! Mun täytyy myöntää, että me on todella innoissani siitä, että me saadaan tää 1.17 ihan kokonaan käyttöön. Yksi toinen vuohien todella siisti ominaisuus on se, että ne pystyy hyppii todella korkealle. Me on nyt laittanut nää aika pieneen tilaan, niin minä oletan, että joku näistä kavereista ihan kohta sitten päättää hypätä, koska siis nämä hyppää oikeasti todella korkealle, kunhan ne vaan päättää tehdä niin. Tuo pikkunen hyppäs pois sieltä. Ja samoin toinen pikkunen. Nämä pystyy käsittääkseni hypätä maksimissaan 10 blokin korkeuteen, ja se näyttää tosi hauskalle, kun ne vaan lentää tuolta ulos. Moi, pikkukaveri, mitä sä siihen tulit? Mut joo, nää pystyy hypätä 10 blokin korkeuteen. Mä en oo varma, että miten näitä kuuluu säilyä, koska siis nää karkaa sun hyppysistä todella nopeasti, jos et ole varovainen. Suosittelen pitää näitä joskin talon sisäisessä rakennuksessa, koska nää pystyy oikeasti hypätä 10 blokin korkeuteen, ja ne karkaa, jos sä jätät ne vahtimatta. On myös oletettavaa, että näihin pieniin karvasiin hyppeliviin kavereihin tulee jatkossa jonkinnäköisiä päivityksiä. Eli jos te olette millään tavalla kiinnostunut seuraa sitä, että hei, mitäs ihmettä Minecraftin päivityksessä tapahtuu, niin muistakaa seurata, jos ette ole vielä seurannut, niin sitten te tiedätte, mitä kaikkea Minecraftiin tulee, ja sitten minä pystyn ostaa kaupasta leipää. Mut hei, mennään katsoa, mitä muuta tässä snapshotissa oikein tullut. Seuraavaksi myös sukelletaan luolien maailmaan. Nimittäin, luoliin on tullut kaksi pientä muutosta. Ensinnäkin meidän söpöt uivat kaverit on lisätty tänne. Eli kun me etsitään, käsittääkseni ainakin toistaiseksi plussan puolella olevia vesilähteitä, niin näihin paikkoihin pystyy nykyään ilmestyä aksolotteja.
Minä oon itse vielä törmännyt yhteenkään luonnollisesti syntyvään aksolottiin, mutta jos minä oikein oon ymmärtänyt, niin näissä isoissa vesilähteissä on nykyään aksolotteja. Mien vaan jostakin syystä itse oo vielä niihin törmännyt. Ja se ei nyt ole kuitenkaan mikään maailmaa kaatava ongelma, nimittäin me ollaan törmätty tähän toiseen asiaan, nimittäin nämä veden alla tai ylipäätään missä tahansa muuallakin luolastoissa on nykyään tämmöisiä pieniä tippukivialueita ylhäällä ja alhaalla maastossa, mutta ne ei ole vielä saanut sitä omaa virallista biomeaan, ja se saattaa sitten tulla lisätyksi tuossa jossain kohtaa. Mutta hei, aksolotteja pitäisi jossain olla, minä olen itse törmännyt niihin, voi olla, että me jossain kohtaa törmään niihin. Jos me törmään niihin täällä vedenalaisissa luolastoissa, me ilmoitan teille. Mutta toistaiseksi me en ole törmännyt niihin, joten vaikuttaa vähän silleen, että me en välttämättä saata löytää niitä just tähän hätään. Mutta hei, tippukiveä on ainakin lisätty. Ja aksolottejakin pitäisi jostain täältä löytyä, mutta mulla ei vaan ollut sellaista tuuria, että me olisin löytänyt niitä ainakaan vielä. Mutta meillä on jotenkin muutakin mistä puhua, nimittäin Powdered Snowhin on tullut pari pientä kivaa uudistusta. Minä nyt laitan tähän kasan tätä, että meillä on jotakin, jonka kanssa työskennellä, mutta kun meillä on tätä tässä nyt hieman laitettuna maahan, niin jos me otetaan täältä mikä tahansa mobi, otetaan nyt vaikka joku, joka ei lähde kauhean nopeasti riehuu tai liikkeelle ylipäätään, me voidaan ottaa vaikka pillageri. Sen ei pitäisi päästä kovin nopeasti pois tuolta. Mutta nykyään, kun mobit on täällä, älä karkaa, ei saa karata, niin nykyään mobit alkaa tärisee kylmyydestä. Me nyt tiedän, tää on hyvin julmaa tuota kaveria kohtaan, mutta mobit alkaa nykyään siis hieman vapista kylmyydestä, kun ne on tuolla. Me en ole varma, että vaikuttaako se mitenkään lampaisiin, koska lampailla on villaa, niin teoriassa niiden pitäisi olla fine. Ei. Lampaatkin alkaa tärisee. Eli mikä tahansa mobi, jos sillä ei ole armoreita, niin alkaa vapista tällä tavalla. Ja se sitten, sille ei loppujen lopuksi käy vaan kovin hyvin, kun se on täällä. Lisäksi kaikki lämpimät mobit, tai mobit, jotka tykkää kuumuudesta, niin kuin ylipäätään Netherissä varmaan kaikki, niin ne ottaa kaksinkertaisen määrän damakea tästä. Ja se ei ole sitten niiden kannalta hyvä. Mutta jos sä annat niille, no, niin kuin pelaaja tai hevonen tai joku muu, jos sille antaa nahka-armorit, niin se ei jäädy tänne. Mä voin itselleni ottaa tältä nahka-armorit, kunhan me ne jostain löydän, ja huppista keikkaa. Mie lopetankin jäätymisen välittömästi, kun mulla on jotenkin lämmintä päällä. Eli muistakaa, vaikka ulkona alkaa kohta ole kesäkuu, niin olkaa silti varovaisia. Pukeutukaa silti lämpimästi. Mie on tosissani. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, meillä on nyt kautta kive, tubaa ja light. Me voidaan nyt saada Minecraftissa valoa. Ja tää on hyvin, hyvin mielenkiintoinen konsepti. Nimittäin tää on, kunhan mie vaan otan sen pois mun kädestä, niin se on täysin näkymätön valonlähde. Ja tää on tosi iso juttu. Me voidaan pitää sitä meidän kädessä, ja me voidaan myös käsittääkseni vaikuttaa. Me on nyt niin kun absoluuttisen varma, miten me voidaan vaikuttaa sen tehokkuuteen. Nähtävästi se vaan toimii sillä tavalla, että me oikein klikkaillaan sitä, niin se valon tehokkuus pikkuhiljaa vaihtelee. Mä otan nämä pois tästä vierestä, että me ymmärrän paremmin tämän voimakkuuden, kyllä. Eli tätä, kun oikein klikkaa, niin sen voimakkuus vaihtelee huomattavasti. Ja se on hyvin mielenkiintoinen. Kuten huomaatte, tässä lukee 15, tässä lukee 12. Eli jos me klikkaan tätä pari kertaa lisää, niin meillä on 0. Ja tämä näyttää tosi oudolle tämä lamppu, koska siinä ei ole ollenkaan tuota valonlähdettä. Mutta kuten huomaatte, niin se valonlähde pikkasen aina lisääntyy tässä lampussa, mikä on. Eli tämä on hyvin, hyvin mielenkiintoinen asia. Ja minä uskon, että monet löytää tämän todella hyödylliseksi tulevaisuudessa. Nimittäin kuka ei rakasta valonlähdettä, jonka läpi voi vaan kävellä. Ja jos pelaajalla ei ole tätä blokkia itsellään, niin se kaikki on oikeasti täysin näkymätöntä. Todella mielenkiintoista. Saa nähdä, miten pelaajat tulee hyväksi käyttää tätä tulevaisuudessa.
Mut hei, tällä kertaa ei muuta. Toivottavasti tykkäsitte. Me nähdään ensi videon parissa. Me en käynyt läpi kauheasti teknisiä asioita, koska me tiedän, että henkilöt, jotka tykkää näistä asioista tarkemmin, niin löytää ne itsekin. Tällä kertaa ei muuta. Näkyillään ensi videon parissa. Hyvät rakkaat katsojat. Moi moi!